Tervetuloa mukaan! Tänään me sukelletaan tarinaan siitä, miten Mikael Agricolan ja Martti Lutherin yhteistyö uskonpuhdistuksen keskellä ei ainoastaan mullistanut uskontoa, vaan ihan oikeasti synnytti kokonaisen kirjakielen tyhjästä. Ajatelkaa tätä hetki. Sun pitäisi kääntää kirja, mutta sitä varten sun on ensin keksittävä aakkoset, oikeinkirjoitussäännöt ja koko kielioppi. Eikä vain itsellesi, vaan kokonaiselle kansalle. Aika hurja lähtökohta, eikö? Ja jotta me ymmärrettäisiin, miten iso juttu tämä oli, niin palataan ajassa taaksepäin. Sinne 1500-luvun alkuun aikaan, jolloin koko Pohjois-Eurooppa oli ihan valtavassa myllerryksessä. Suomi oli siis kirjaimellisesti poliittisen ja uskonnollisen myrskyn silmässä. Kuningas Kustaa Vaasa, hän näki uskonpuhdistuksessa tilaisuutensa. Se oli keino vakiinnuttaa valtaa ja napata kirkon valtavat rikkaudet. Mutta tällä kaikella oli aivan odottamaton seuraus suomen kielelle. Uskonpuhdistuksen ydimessä oli nimittäin tämä ajatus. Jokaisen täytyy pystyä lukemaan Raamattua omalla kielellään, ja Suomessa tästä syntyi sitten aikamoinen ongelma. Täällä asui 4 miljoonaa ihmistä, joilla oli kyllä puhuttu kieli, mutta ei mitään yhtenäistä tapaa kirjoittaa sitä. Ja nyt tähän tarinaan astuu mukaan meidän päähenkilömme Mikael Agricola. Aivan poikkeuksellisen lahjakas nuori suomalainen oppinut. Vuonna 1536 Agricola lähetettiin todella ratkaisevalle missiolle. Hänen piti matkustaa Wittenbergiin Saksaan, siis sinne, mistä kaikki oli saanut alkuunsa. Hänen tehtävänään oli opiskella suoraan niiden miesten alaisuudessa, jotka olivat koko homman takana, Martti Lutherin ja kreikan kielen asiantuntijan Philip Melanchthoninin. Ja kyse ei siis ollut mistään tavallisesta opiskelureissusta. Tämä oli yhteistyötä, jossa Agricolan piti ottaa Lutherin isot mullistavat ideat ja jotenkin keksiä, miten ne vois soveltaa Suomeen täysin ainutlaatuisiin oloihin ja kieleen. Tämä on muuten aivan loistava esimerkki Agricolan lähestymistavasta. Siinä missä Luther saattoi nähdä pyhimysten palvonnassa jotain saatanallista, Agricola kuvaili sitä paljon maltillisemmin turhaksi. Hän ei siis ollut mikään kopioija, vaan todella harkitseva soveltaja, joka mietti tarkkaan, mikä toimisi hänen omalle kansalleen. No niin, kun Agricola sitten palasi Turkuun vuonna 1539, hän aloitti sen, mikä tulisi olemaan hänen elämäntyönsä. Ja se oli jotain aivan monumentaalista. Haaste oli siis, aivan järjetön. Suomen kielelle ei ollut olemassa sanakirjaa, ei ollut kielioppikirjaa, ei ollut minkäänlaista kirjallista perinnettä, jonka päälle rakentaa. Se oli vähän kuin joku olisi pyytänyt rakentamaan katedraalin, mutta ensin olisi pitänyt itse keksiä tiilet, laasti ja kaikki arkkitehtuurin säännöt. Okei, eli miten hän käytännössä teki tämän? Mennäänpäs askel kerrallaan. Ensin hänen piti luoda ne säännöt, siis ihan nyky-Suomen oikeinkirjoituksen perusta. Sitten piti opettaa perusteet ja siihen hän teki ABK-kirjan. Ja vasta tämän kaiken jälkeen hän pystyi aloittamaan sen varsinaisen jättiurakan, eli Uuden testamentin kääntämisen. Mutta kuulkaas nyt tätä. Tämä on aivan uskomaton yksityiskohta. Hän aloitti Uuden testamentin kääntämisen jo vuonna 1537, siis 6 vuotta ennen kuin hän oli edes julkaissut Aapista, sitä kirjaa, jossa aakkoset opetettiin. Hän siis työsti molempia samaan aikaan. 718. Se on Agricolan valmiin Uuden testamentin sivumäärä. Miettikää sitä hetki. Yli 700 sivua tekstiä kielellä, jota ei ollut kirjotuna olemassakaan vain vuosikymmenen aiemmin. Aivan valtava saavutus, täynnä paitsi tekstiä, myös kuvituksia ja teologisia selityksiä. Okei, eli mikä oli kaiken tämän työn, tämän uskomattoman, rajat ylittäneen yhteistyön lopullinen tulos? No, alle 10 vuodessa hän käytännössä yksinään julkaisi peruskirjaston kokonaiselle kansakunnalle. ABC-kirja, rukouskirja, Uusi testamentti, teos toisensa jälkeen loi sen pohjan, jolle suomalainen kirjallisuus rakentuu. Ja se, mikä tässä on ihan mieletöntä, on se, että hänen luomansa kieli ei todellakaan jäänyt miksikään historialliseksi muinaisjäänteeksi. Päinvastoin siitä tuli elävä ja hengittävä nyky-Suomen perusta. Ja vaikka saavutus oli aivan valtava, Agricola itse pysyi uskomattoman nöyränä. Uuden testamentin esipuheeseen hän kirjoitti näin. Jos tässä suomen kielen tulkituksessa jotakin osaa olla eksyttyi, outo, älkään sitä pahaksi ottakoo. Hänen yhteistyönsä Martti Lutherin kanssa ei siis koskenut vain uskontoa.
Se sytytti kulttuurisen heräämisen, joka antoi suomalaisille työkalut oman identiteetin rakentamiseen ja muovasi koko kansakuntaa. Ja tämä jättää meille yhden viimeisen ajatuksen. Agricola antoi meille kielen. Mitä me teemme tällä uskomattomalla perinnöllä tänä päivänä?